aikaa maanantaina 12. helmikuuta. Oltaisiko nyt palattu sitten taas tähän normaaliin arkeen? On ne presidentinvaalit ohitte ja euroviisukarsinnat. Ainut, joko uskaltautuu ulos mun lisäksi. Kertakaikkisen hieno päivä, niin oli eilenkin tällainen samanlainen. Tänään ei kyllä tuulee enemmän, että 8 astetta pakkasta, auringoseen joku 3. pakkasastetta. Mutta kun täällä tuulee, niin se tuntuu nyt paljon kylmemmältä. Joo. Ajattelin nyt tehdä tällaista höpöttelyvideoa tällä kertaa. Me otettiin äsken tossa rehua, niin ei nyt sitten enää oikein. Ei viitti nyt sen kummempia tässä sitten alkaa touhuumaan. Eilen, kun tultiin sieltä äänestämästä, niin kävin kävelylenkillä. Tein tämän saman videon, tai siis melkein saman videon. Eilen me oltiin vasta niin kuin käyty äänestämässä ja siis odoteltiin näitä tuloksia. Nyt me tiedetään, että toi Stuppia siellä valittiin presidentiksi. Kansa on demokraattisella vaalilla valinnut uuden pressan ja toivottavasti nyt sitten sen osalta pulinat on pois. Tosin vähän pahaa pelkään, että kyllä siellä aina joku sitten päivittelee, että olisi pitänyt toisin käydä. Elikkä väärin äänestetty, mutta joka tapauksessa niin enemmistö on nyt sitten meistä suomalaisista niin valinnut Stubbin presidentiksi. Ja jos joku ei vielä tiennyt, niin kyllä mekin äänestettiin Stubbia. Mutta tosiaan joo, niin eilen sitten niin kävin kävelylenkillä ja tein tätä samaa videoa, mikä nyt pitäisi tehdä uusiksi. Meni äänet sen verran huonoksi, kun tuossa tuuli sitten, niin ajattelin, että en viitti julkaista sitä, että tehdään vaikka uudestaan. Ja sen kävelylenkin jälkeen sitten menin tuonne mun työmaalle vähäksi aikaa, pari akullista. Arttu katsoo siinä niin tarkkana tonne, kun tuolla mettätiellä menee valkoinen heppa. Taluttaa vatten sitä, niin se sitä ihmettelee. Joo. Mutta nyt tänään en sinne, kun eilen meinasin, että menen, kun mua oli sitten lomittaja vielä eilisen päivän, niin mua ei tarvinnut heti sitten kerätä 3 aikaa tuonne navetalle, että vasta vähän myöhemmin sitten, kun isäntä oli siellä navetan lomittajan kanssa. Niin mä ajattelin, että no, en tiedä nyt sitten, että kun ei mulla sitä mikkiä vielä oo. Mua kyllä hirmusti se himoittais. Sellainen langaton. Mutta ne on vaan niin saamarin kalliita.
Ja tota, ei vielä, nyt ei sitten tarvitse vielä säästää, että saa hommattua, mutta kyllä se tarvitsee se langaton mikki hommata, että jos niinku tällaisia tekee ulkona videoita, niin ei toi ääni oikein kovin kaksinen oo. Tai lähinnä just se, että jos sitten tuulee, niin se sotkee tätä. Mut joo. Niistä euroviisuista niin en siis kattellu. Mutta kun sitten vasta luin, että kuka oli voittanut. Ja sen jälkeen kävin täältä YouTubesta katsomassa, että minkälainen biisi se on. Näyttää tää sama meno jatkuvan, mitä tässä nyt on viime vuosina. Ei oo oikein sellaisia kappaleita, mistä, mikä meikäläisen iskeisi. Mutta sitten niin katsoin siitä Euroviisun lähetyksestä, kun siellä oli ollut se Katri Helena esiintymässä. Niin katsoin senkin YouTubesta sen kohan. Niin voi että kyllä siis hattua nostan Katri Helenalle, että on se aivan mahtava. Mä laulo sen Katson sinen taivaan. Niin aivan upea tulkinta taas. Ja kun ajatellaan, että sehän jo 78-vuotias, eli 45 syntynyt Tohmajärvellä. Niin aivan uskomaton kyllä. Ei niinku yhtään ei ikä paina kyllä. Tai niinku siinä, kun katsoi sitä esiintymistä. Huikee. Huikee on kyllä suuri arvostus. Ei ollut muuten yhtään S-kaupassa Vääksyssä, niin laskiaispullaa, kun sitten äänestyksen jälkeen käytiin vähän tekemässä ruokaostuksia, niin olisin ostanut laskiaispullat, mutta ei ollut. Piti sitten possumunkkeihin tyytyä. Mutta joo, niin se pressavaalihan nyt meni siis tosi hyvin. Ollaan oikein tyytyväisiä kyllä tähän tulokseen. Vaikka jos mä olisin saanut päättää, niin kyllä mä olisin Niinistölle antanut vielä jatkokautta, että on se, kun on hoitanut niin hienosti nuo hommat. Ja nyt kun tää aika mitä eletään, niin on mitä on, niin olisi ollut kyllä minun mielestä parhain vaihtoehto se, että Niinistö olisi voinut jatkaa. Mutta näin demokratiassa. Ollaan siellä Venäjälläkin tulossa ne presidentin vaalit, mutta ne on lähinnä teatteria sitten kyllä. Sillä ei ole mitään oikeaa merkitystä sillä vaalilla kyllä. Ja onhan niitä monta muutakin maata, missä se diktatuuri jyllää. Vaan niin täällä Suomessakin on sellaisia, ketkä pullikoittee tätä näitä äänestystuloksia vastaan. Ja yksähän nyt esimerkki, jonkinlainen esimerkki, niin on nyt nämä lakot. Minua ottaa kyllä suuresti pannu tällainen poliittinen lakkoilu, että en kyllä hyväksy, että kyllä se on sellainen oikeus, mikä pitäisi saada pois. Että mun ajatus nyt näistä
AY-liikkeiden masinoimista lakoista, niin on se, että tuo AY-liike niin haistattaa vet, niin meidän eduskuntavaaleissa, mitkä viimeksi oli, niin niiden äänestystulokselle, kun sen äänestystuloksen mukaan niin toi eduskunta muodostui ja sitä kautta sitten hallitus muodostui kahden suurimman puolueen mukaan muutamalla pikkupuolueella höystettynä. Niin. Ja silloin ennen niitä eduskuntavaaleja, tai siis kun käytiin nämä eduskuntavaalit, niin kyllähän varsin selvää oli se, että minkälaista talouspolitiikkaa ja päätöksiä on tulossa tai kaikkien puolueiden osalta, jos ne pääsee sinne vallan kahvaan, että ei tässä mitään yllätystä ole tapahtunut. Niin ihan sellaista politiikkaa siellä hallituksessa on harjoitettu, mitä ne lupailikin, ja kansa näköjään sitten oli halunnut, kun ne oli näitä puolueita äänestänyt sinne vallan kahvaan. Mut joo, nyt sitten ne on vissiin sitten se AY-liike, niin tavallaan vähän toimii tämän vasemmiston käsikassarana, että yrittää kapuloita rattaisiin, kun ei niillä muuten niin kuin siellä oppositiossa niin mahdollisuuksia vaikuttaa näihin päätöksiin. Mutta onhan tämä Suomen taloudellinen tilanne niin karmea, että pakko on saada talous tasapainotettua ja kaikki keinot on otettava käyttöön. Valitettavasti. Itse kyllä ennemmin olisin näiden erilaisten maksujen tai sitten uusienkin maksujen kannalla niin kuin kulutuksen mukaan ja mitä kukakin tarvitsee ennemminkin kuin että alettaisiin ansioverotusta kiristämään. Että verojen kiristys on kyllä minun mielestä se huonoin vaihtoehto. Se kun ei sitten kannusta siihen työntekoon. Tähän tilanteeseenhan on tultu niin näiden meidän edellisten vasemmistohallitusten myötä. Onhan se vissiin kautta historian ollut sillä lailla, että vasemmistohallitusten myötä niin velkaannutaan ja sitten nämä oikeistohallitukset niin joutuu tekemään sitten nämä ikävät päätökset, että saataisiin se talous tasapainoon. Onko se sitten joku luonnonlaki, että se näin meni? Kyllä toi taloudenpito niin on se kuntatasollakin ihan ihmeellistä. Nyt täällä meillä Asikkalassa, niin mä kuulin tässä pari-kolme päivää sitten sellaisen jutun, kun Vesivehmaan koululle niin tarttis sulkapalloverkko, sählymailoja ja sählypalloja. Ja ne oli kunnalta sitten pyytänyt, niin sieltä oli tullut vastaus, että ette saa, että ei ole kunnalla rahaa tällaisia, että ei onnistu. Niin sitten nämä oli kääntynyt
tämän paikallisen urheiluseuran, eli Vesivehmaan Vireen puoleen, että voisiko urheiluseura sitten hommata, niin kyllähän ne oli heti suostunut, että eihän toi nyt ole kuin, olisiko se nyt tonnin lasku sitten, kun ne hommaa. Mutta sitten taas toisaalta, niin tänne Asikkalaan niin on ilmestynyt joku Asikkalan portti. Eli se on siellä Päijänteen rannalla siellä jossain satama-alueella. En ole kyllä käynyt katsomassa. Ja voi sanoa, että vaikka en hintalappua tiedä, että paljon siihen on mennyt, mutta varmasti ainakin 10 000. Että tämä rahankäyttö on niinku tällä ihan ihmeellistä. Et ei niinku mitään tärkeysjärjestystä näköjään ole. Harmittaa niin vietävästi tullaan. Kuitenkin niin tälläkin kunnan talous on alijäämäinen. Niin sit niitä vähiavaroja käytetään tolleen ihan ihmeelliseen. Ihan toissijaisiin tarpeettomiin, suoraan sanottuna. Tässä tällä viikolla myös niin toi isäntä sai tehtyä niin meidän veroilmoituksen. Se oli aikaisemmin silleen, että piti niin kuin helmikuun loppuun mennessä olla tehtynä tämä maatalouden, metsätalouden veroilmoitus. Nyt mä en tiedä sitten, sitä ei välttämättä tarvitse, mutta noitten alvien ilmoitus täytyy olla tehtynä ainakin nyt tämän helmikuun aikana. Nyt kun tämä meidän elämänvaihe on sellainen, että me ollaan tosiaan tää lopettelemassa tää maataloushommeli tässä. Elikkä viime syksynä ei sitten enää hommattu mitään apulantoja, siemeniä eikä kasvinsuojeluaineita eikä rehunsäilyntäaineita. Niin 10 000 enemmän meille kummallekin tuli nyt verotettavaksi tuloksi. Elikkä mulla oli vuonna 2022 verotettava tulo oli 17 000, no alle 18 000. Ja nyt viime vuodelta niin tulee, kun lisätään myös tämä mun viime vuoden tupetustulot, se 2 500, niin tulee 29 000. Niin siinä on selitystä, että miksi nyt viime vuodelta päästään näin koviin tuloihin. Ja sittenhän ei ole myös noita siemennyksiä ollut niin paljon ollenkaan. Ja no tietysti siellä vaikuttaa sekin, että maidon hinta on aika hyvä ollut. Tai oli nyt viime vuonna. Et tuo viime vuosi on tämän meidän tilanpitohistoriassa niin varmasti ylivoimaisesti parhain. Niin kuin siis silleen, tai suurimmat tulot tuli. Että niinku, mitä tässä nyt muistelen aikaisempia vuosia, niin 20
yksi vuosi ja 2020, niin oltiin siinä molemmat siinä 10 000 euron verotettavassa tulossa. Et niin kuin jo vuonna 2022 vähän niin kuin näkyi toi, että ollaan jäähdyttelemässä. Mutta tosiaan ihan tuolla, kunhan tulomäärää nyt pääsen vielä kauheasti juhlimaan. Mutta ollaan nyt kuitenkin, niin vaikka tulot ei nyt tämän kovemmat on ollut, niin pikkasen pystytty säästämään. Et kun siellä kommenteissa on kysytty tai sitä, että jäädäänkö me nyt eläkkeelle, kun lopetetaan, niin eläkeikää on vielä 8 vuotta. Kun me ollaan 67 synnytty molemmat. Ja jos siellä 65 jälkeen pääsee sitten eläkkeelle. Niin on tässä vielä vuosia sinne eläkeikään. Mutta nyt pystytään sitten kuitenkin niin pitämään, niin kun keväällä noin eläimet lähtee, niin ihan sitten lomaa. Oikeeta lomaa. Tosin ei me kyllä varmastikaan mihinkään ulkomaille lähetä lomaille, että varmaan tää Suomen Lappi voi olla sitten se paikka, mihinkä me suunnataan jossain vaiheessa. Ei sitä ole mitään vielä päätöksiä tehty, eikä tälleen tarkempaa, mutta jos lähdetään jonnekin, niin ei me nyt sen etäämälle kuitenkaan varmasti lähetä. Että ei ole tiedossa ulkomaan reissuja, vaikka niin sanotusti lomalle jäätäisikin. Et varmasti joutuu jossain vaiheessa sitten niin vielä töitäkin tekemään, että tuskin tässä nyt sinne eläkeikään asti niin lomalla olla. Vaikka kyllähän niitä lomapäivää varmasti on kertynyt tämän mullakin 30 vuoden ajalta, isännältä melkein 40 vuoden ajalta, niin jos ajateltais pelkät viikonloput 30 vuodelta, niin kuinka kohan monta vuotta siitäkin tulisi jo sitten. Mutta jokuhan mulle sanoi, että ei yrittäjä sillä lailla voi ajatella, ja tottahan se tietysti on, mutta jos tällaista ajatusleikkiä kävis, että kuinka paljon on niitä pitämättömiä lomia ja vapaita 30 vuoden ajalta kertynyt, niin kyllähän se useampi vuosi varmasti on. Mutta tosiaan niin kerron nyt tällä videolla tosiaan siitä, että sellaista tulevaisuuden suunnitelmaa meillä tässä nyt on, että keväällä lehmät lähtee, niin sit jäädään lomalle ainakin vuodeksi. Ja mietitään sitten, että mitä sitten aletaan tekemään, että sillä en nyt tässä vaiheessa stressaa itseäni millään lailla. Ja sehän sitten tietysti tarkoittaa sitä käytännössä, että rahaa mitä tulee, niin se tulee sitten tästä tupettamisesta. Että onko mä nyt sitten sen 2500 vuodessa saanut näitä tupetustuloja suurin piirtein sitä luokkaa. Elikkä ei mitään ihan hirveitä. Ja sitten alustavasti on ollut tuosta puhetta sellaisesta, että noi pellot vuokrattais. Mut ei täällä niinku mitään kilpailua tai siis järisyttävää kysyntää pelloille ole. Elikkä
Ja kun meillä tämä peltomäärä on sellainen 20 hehtaaria, niin puhutaan ihan muutamista tuhansista, mitä se vuokra sitten olisi, 5000 suurin piirtein. Elikkä tollasilla tuloilla sitä sitten niin kuin elettäis, plus sitten ne pienet säästöt, mitä on, niin tarkoittaa sitä, että varmasti tarvitsee kuluja karsia vielä, vaikka tässä nyt aika nuukasti on tähänkin asti eletty, että on pystytty näistä pienistä tuloista tämänkin verran säästää, mitä nyt on säästetty. Niin. Tai niin kuin kaikkea turhaa tarvitsee varmasti menoerää vielä karsia. Ja kyllähän tietysti tämän, kun noi ei ole viljelyksiä ja lehmät lähtee, niin kyllähän tietysti karsiintuukin ne kulut aika verran. Mutta kyllähän siihen pelkkää elämiseenkin niin menee se tietty summa vuodessa. Että, ja niihin pakollisiin maksuihin. Että nyt heti, kun tämä lehmähomma loppuu, että pitäisi mennä jonnekin töihin. Että kyllä tässä niinku henkisesti on niin puhki tällä hetkellä, mutta nyt täällä tuulee niin hirveästi, että pitää kyllä lopettaa ja mennä johonkin muualle, että video jatkuu. No niin, tultiin tänne lähtöpisteeseen. Tässä ei tuule, toivon mukaan tuule niin kauheasti, että hajuttaisi ton äänen. Mut joo, niin niistä meidän tulevaisuuden suunnitelmista vielä sen verran, että mun tekis kyllä mieli, että lähettäis vähän reissua ympäri Suomea, että pääsis niinku silleen oikeesti näistä ympyröistä niin vähäksi aikaa niin eroo. Kyllä tää on niin kauheasti sitonut tälle tontille tän elämän, että olis kiva päästä näkemään muutakin Suomea. Et vaikka en mihinkään ulkomaille pääsiskään. Riittäis kyllä vallan mainiosti, että sitä Suomen maata näkis vähän eri puolilta. Ja Arttu hankii kans täällä. Niin pomppaaks sinne pomppas. Arttukin lämmittelee siinä auringossa, niin kyllä paistaa niin kivasti. Mut tuolla kun tuuli ihan hirveesti, niin ei siellä ole lämmin. Tässä kyllä on kertaa. Tässä tuntuu ihan keväiseltä jo tää ilma. Mut joo, tälle videolle niin vähän näitä tulevaisuuden suunnitelmia ja tätä omia mielipiteitä tästä meidän yhteiskunnallisesta tilanteesta. Arttu pesee turkkia, niin ai että siinä on mukava paikka. Nyt kun lämpiäiskelit, kun on niin hemmetin kylmää ollut viime viikolla, niin silloin, oliko se keskiviikko ja torstain välinen yö, niin -29 on ollut pakkasta. Ja koko viikko niin siellä -25 sitten. Et sitten niin kuin 6 aikaa aamuisin. Päivän mittaan se on kyllä nyt se pakkanen hellittänyt, kun tuo aurinko jo noin
noin korkealle nousee ja on paistanut, niin eihän tässä sitten päivisin ole ollut. Ollaan jo oltu tosiaan näissä alle 10 pakkasissa, mutta joka tapauksessa niin ihan hirmu kylmää ollut vielä, että ei olla vielä kesäsaunaa otettu käyttöön. Mutta kovasti jo kyllä mieli tekis. En oo kattonut. Ovi avautuu. Miltä täällä näyttää? No täällä näyttää ihan siltä, kuin mihin tää silloin jäi. No, Artun pitää päästä tutkimaan ja... Joo. Onko siellä jotain mielenkiintoista hajuja? On! Mikä siellä on mennyt? Onko siellä joku hiiru käynyt? Tule pois, et saadaan ovi. Tule pois. Joo. Ei me vielä päästä sinne saada. Vartutaan, ettei ilmat lämpenisi. No meneekö se ovi nyt tollekaankin? Meneehän se. Mutta tällaisissa ajatuksissa nyt tällä kertaa. Ei mulla nyt varmaan muuta sitten ole mielen päällä tällä kertaa, joten seuraavaan videoon. Moikka!